Olemme katsoneet lehmät ja sonnit, tammat ja varsat, lampaat ja pässit. Olemme kiertäneet kesantoja ja nähneet ne suunnattomat kivikasat, mitä olette saaneet poimia pelloistanne. Olemme nähneet viljan lainehtivan ja tutkineet täpötäisiä heinälatoja. No, lähtekääpä sitten minun kanssani puutarhaan. Nyt tulemme peruna- ja kaalimaalle. Tässä on lanttua, tuossa turniksia eläinten rehuksi. Sitten meillä on täällä porkkanoita ja punajuuria, vähän lehtisalaattia ja pinaattia sekä retissejä. Tuolla on mansikkamaa ja sen takana pensaita. Mitä niissä kasvaa? Vattuja, mustia viinimarjoja ja punaisia viinimarjoja. Ne ovat erittäin satoisia. No sitten teillä on varmaan hedelmäpuitakin. Omenapuita on. Olemme yrittäneet myös kirsikoita ja luumuja, mutta huonolla menestyksellä. Etelämpänä ne viihtyvät. Teillä on sentään koko runsas valikoima erilaisia marjoja ja hedelmiä. Ja lisäksi tulevat metsämarjamme ahomansikat, mustikat, villit vatut, suomuuraimet eli lakat, puolukat ja karpalot.